Jos näet nämä sanat juuri nyt, älä käännä katsettasi pois, sillä tämä on viimeinen kerta, kun ilmestyn näin ruudullesi. Se, mikä seuraavien 3 tunnin aikana näkymättömässä maailmassa liikkuu, ei ole sattumaa, se on järjestetty juuri sinua varten, nimeltä kyynelin. Kaikella sillä, mitä olet kantanut hiljaisuudessa pidempään kuin kukaan ympärilläsi on huomannut. Minä olen Mikael. En tule jylinällä pelottelemaan, vaan hiljaisella varmuudella herättämään sinut, sillä se hetki, jota olet odottanut tietämättä edes mitä odotat, on viimein kääntynyt ovellesi. Pysy kanssani. Älä selaa pois. Älä anna maailman melun viedä sinua juuri sillä hetkellä, kun taivas halusi kuiskata korvaasi, sillä jotkut ovet avautuvat vain kerran, ja juuri nyt se sinun edessäsi avautuu. Olet tuntenut sen, eikö totta? Sen oudon vetovoiman viime päivinä, sen tunteen, että jotain oli muuttumassa, levottomuuden rinnassasi, jota mikään selitys ei rauhoittanut. Ihmiset sanoivat, että se on stressiä, että se on mielikuvitustasi, että ole järkevä, laske odotuksiasi, älä odota liikaa elämältä, joka on antanut sinulle niin vähän. Mutta minä kerron sinulle sen totuuden, jota he eivät voineet antaa, koska he eivät näe sitä, mitä minä näen. Se levottomuus ei ollut ahdistusta. Se oli henkesi tunnistamassa pelastuksensa askeleet, ennen kuin mielesi ehti ymmärtää ne. Sielu tietää aina, ennen kuin silmät näkevät, ja sielusi on seissyt valmiina, odottaen kuunnellen väristen toivosta, jota se pelkäsi ääneen lausua. Näiden sanojen saavuttua sinuun alkaa liike, jonka et itse käynnistänyt etkä voi pysäyttää, sillä se ei ole koskaan ollut sinun hallittavissasi. Se on aina ollut minun vapautettavani, ja käsky on annettu. En sano tätä viihdyttääkseni sinua. Sanon sen, koska olet väsynyt, ja väsyneet ansaitsevat totuuden ilman kaunistelua. Olet uupunut tavalla, jota uni ei korjaa. Uupunut luissasi, uskossasi, siellä syvällä, missä ennen säilytit unelmasi, ennen kuin elämä opetti sinut varovaiseksi niiden kanssa. Olen nähnyt sinun kantavan tuota uupumusta arvokkaasti, vaikka kukaan ei sitä huomannut. Ja tänä iltana, hiljaisuudessa, jossa luulet, ettei kukaan kuuntele, minä sanon sinulle, se on nähty, kaikki se, jokainen hetki. Haluan, että ymmärrät, kuka sinulle puhuu, sillä sillä on merkitystä. En ole tunne, en ole sattuma. Olen se, joka on lähetetty seisomaan rajalle sen välillä, mikä yrittää tuhota sinut, ja sen, mikä on määrä siunata sinut. Olen seissyt tuolla rajalla sinun puolestasi enemmän, kuin voit koskaan laskea tämän verhon toisella puolella. Luulit selviytyneesi niistä öistä sattumalta. Luulit olevasi vain onnekas, kun vaara ohitti sinut, kun ovi, jonka olisi pitänyt sulkeutua ikuisesti, jäi jotenkin auki, kun voima nousta uudelleen tuli jostain nimettömästä. Se ei ollut onnea. Se oli taistelu elämästäsi näkymättömien käsien käymänä, ja minä olin siellä, enkä päästänyt irti, edes silloin, kun sinä päästit irti itsestäsi. Sallin puhua sinussa sille osalle, joka itkee, missä kukaan ei näe. Sillä tunnen sinut. Tunnen sinut, joka hymyilet päivän, mutta murrut yöllä. Tunnen sinut, joka vastaat, olen kunnossa, vaikka sisälläsi vuotaa hiljaa. Tunnen sen taakan, jonka kannat huoneessa täynnä ihmisiä, jotka eivät aavista, että pidät itsesi kasassa viimeisellä uskosi langalla, jota et edes ole varma, vieläkö sinulla on. Olet oppinut itkemään äänettömästi, pyyhkimään kasvosi nopeasti, ennen kuin kukaan tulee sisään. Olet surenut asioita, joita et koskaan saanut ääneen surra, menetyksiä, joita kukaan ei tunnustanut, unelmia, jotka kuolivat niin hiljaa, ettet edes sinä pitänyt niille hautajaisia, ja silti nousit ylös. Silti ruokit ne, jotka ovat riippuvaisia sinusta. Silti kannoit kuorman, jonka toiset pudottivat syliisi ja lähtivät pois. Rakas ystävä, se on voima, jota tämän maailman vahvat eivät tunne. Tunnet olevasi näkymätön. Tiedän sen. Tunnet, kuin maailma katsoisi sinut läpi, kuin poissaolosi ei juuri tekisi aaltoa, kuin nimi, joka unohtuu pöydässä, kuin se, joka antaa ja antaa, mutta ei koskaan valita sitä, joka valitsee sinut takaisin. Olet seissyt väkijoukoissa ja tuntenut itsesi täysin yksinäiseksi. Olet tehnyt kaiken oikein
ja nähnyt toisten, jotka tekivät vähemmän, saavan sen, mitä sinä rukoilit. Olet miettinyt rehellisimmissä ja kivuliaimmissa hetkissäsi, olisiko sinut vain ohitettu, olisiko sinussa jotain puuttunut, olisiko siunaus, joka löysi kaikki muut, jättänyt sinun osoitteesi huomiotta. Kuuntele nyt, sillä tämä on syy, miksi tulin. Sinua ei koskaan unohdettu. Sinut piilotettiin. Ja siinä on ääretön ero. Mitä maailma hylkää? Taivas usein kätkee tarkoituksella, sillä suuruutta varten valmisteltua ei voi jättää avoimeksi, missä se varastetaan, turmeltuu tai rikkoutuu ennen aikojaan. Siemen maan alla ei ole hylätty. Se on kasvamassa. Sinua ei haudattu kärsimykselläsi, sinut istutettiin sen kautta, ja kaikki mikä tuntui sinun loppusi oli pimeää, hiljaista, pyhää alun työtä, jota sielusi vihollinen teki kaikin voimin estääkseen, sillä hän tiesi sen, minkä minä tiedän, että elämässäsi on kutsumus, jonka hän pelkäsi sinun joskus löytävän. Kuule nyt tämä varoitus ja anna sen upota sinuun, sillä rakkaus, joka lohduttaa, mutta ei varoita, ei ole rakkautta lainkaan. On olemassa paino, joka tulee, kun taivas kutsuu, ja kutsuttu kääntää katseensa pois. En sano tätä pelotellakseni sinua tottelemaan. Sanon sen, koska en anna sinun kompastua oman pelastuksesi ohi, kuten niin moni on tehnyt, hukuttaen läpimurtonsa äänen epäilynsä meluun. On ihmisiä, jotka ovat tunteneet tämän saman vetovoiman, tienneet tämän läheisyyden, ja jotka ovat käännyttäneet itsensä pois siitä. He kutsuivat sitä typeryydeksi, he kutsuivat sitä toiveajatteluksi. He palasivat pettymyksensä harmaaseen lohtuun, koska toivo oli satuttanut heitä liian monta kertaa. Ja ovi, joka oli heille avautunut, ovi, joka oli avoinna vain kauden ajan, sulkeutui hiljaa, ja he viettivät vuosia ihmetellen, miksei taakka koskaan keventynyt. Älä anna sen olla sinun tarinasi. Vaara ei ole se, että taivas lakkaa kutsumasta. Vaara on, että sydän tottuu pettymykseen niin, ettei se enää tunnista oman pelastuksensa ääntä. Hengen laiminlyönti ei ole kova synti. Se on hidas. Se on odotusten asteittaista luovuttamista, hiljaista suostumusta kaikkeen, mikä käski sinua tyytymään, päivänä, jolloin lopetit pyytämisen, koska pyytäminen oli liian kivuliasta, ja joka kerta kun suostuit siihen epäonnistumisen ääneen, hiukan enemmän liekistäsi haudattiin tuhkan alle. Olen tullut näiden 3 tunnin aikana puhaltamaan siihen tuhkaan, sillä näen vielä kipinän alla ja sanon sinulle, se ei koskaan sammunut. Nyt kerron sinulle, mitä liikkuu, mitä todella on käynnissä maailmassa, jota et näe, kun istut tuossa näiden sanojen edessä. Näkymättömässä maailmassa jokin on muuttunut sinun puolestasi, eikä se ole pientä. Määräyksiä, jotka on lausuttu rauhaasi vastaan, peruutetaan. Ketjut, jotka kietoutuivat talouteesi, perheeseesi, kehoosi, mieleesi, ketjut, jotka on taottu paikoissa ja suilla, joita et ehkä koskaan tunnista, tunnistan minä nyt, nimetään ja katkaistaan. Elämäsi yllä oleva ilmapiiri muuttuu kuin taivas ennen sadetta, joka päättää pitkän kuivuuden, vaikka et vielä näe vettä, tunnet paineen muuttuvan, haistat sen tulevan, tunnet, että se, mitä et enää uskaltanut rukoilla, on viimein matkalla. Haluan, että tunnet tämän koko merkityksen, sillä olet tehnyt itsestäsi niin pienen niin pitkään, että olet unohtanut, mitä kaikkea sinusta yläpuolella on ollut valmisteltuna. Kun nukuit uupumukseesi, kun raahasit itseäsi läpi päivien, jotka tuntuivat samanlaisilta ja toivottomilta, sinua koskeva oikeusjuttu käynnistyi tuomioistuimessa, jota et ole koskaan nähnyt. Jokainen kyynel, jonka itkit, on säilytetty, ei yksikään hukkaan mennyt. Ne on kerätty, laskettu ja esitetty todisteina, ja nyt annettava tuomio ei ole tuomio odottamisesta. Se on korvauksen päätös. Se on jumalallinen vastaus kysymykseen, jota et enää uskaltanut esittää, kysymykseen siitä, palkitaanko uskollisuutesi pimeässä koskaan, ikinä, ennen kuin vien sinut syvemmälle siihen, mitä sinulle on valmisteltu. Minun täytyy pysähtyä ja puhua suoraan, sillä tarvitset jotain käsiisi tulevaa varten, enkä tekisi sinulle oikeutta, jos pysyisin hiljaa tästä. Olet koko elämäsi tuntenut, että tässä näkymättömässä pelissä oli sääntöjä,
joita kukaan ei koskaan selittänyt, että muut tuntuivat tietävän jotain, mitä sinulle ei opetettu, että henki puhui kieltä juuri korviesi ulottumattomissa. Olet ollut oikeassa. On olemassa tietoa, joka on pidetty tavallisilta piilossa ja varattu niille, jotka olivat valmiita taistelemaan vapautuksensa puolesta. Se on koottu digitaaliseen kirjaan nimeltä Pyhän Mikaelin arkkienkelin 7 miekkaa, pyhä opas kirousten murtamiseen, siunausten sinetöimiseen ja valittujen kutsun aktivoimiseen, ja se on olemassa juuri tätä hetkeä varten, jota elät. Tämä opas ei tarjoa epäselvää lohtua. Se opettaa ne erityiset asiat, joita maailma ei koskaan kertonut, miten jokainen 7 miekasta vastaa erilaisiin hyökkäyksiin elämääsi vastaan. Se näyttää sinulle selkeästi ja käytännöllisesti, miten kateuden miekka katkaisee hiljaisen katkeruuden, joka on tyhjentänyt kotiasi, miten sukupolvien kiroukset murtava miekka lopettaa kierteen, jota olet nähnyt toistuvan sukupolvesta toiseen, ilman että kukaan tietää, miten pysäyttää se, ja miten siunausten sinetöiminen estää ne lipsahtamasta käsistäsi heti kun ne saapuvat. Tämä tieto muuttaa ihmisen, johon asiat vain tapahtuvat, toimijaksi, ja sinua ei ole tarkoitettu jäämään vain siihen, kenelle asiat tapahtuvat. Digitaalisen kirjan linkki on kiinnitetty kommenttien ylimmäksi, ensimmäiseksi, tarkoituksella, jotta sinun ei tarvitse sitä etsiä. Kerron sinulle rehellisesti, että tämä tieto on järkyttänyt vääriä ihmisiä, että on ollut niitä, jotka ovat yrittäneet pitää sen hiljaisena, eivätkä halunneet sen olevan saavutettavissa niille sieluille, joille se on kirjoitettu vapauteen, koska mikään ei pelota elämäsi vastustajia enemmän kuin valittu, joka viimein oppii sodan säännöt, jota käydään hänen elämästään. Tee tämä nyt, ennen kuin 3 tuntia päättyy, kun ovi on auki ja sydämesi on pehmeä. Mene ylimpään kiinnitettyyn kommenttiin, ota kiinni digitaalisesta kirjasta ja uskon osoituksena, julista, ettet aio jäädä näkymättömäksi enää 1 päiväksi, kirjoittamalla kommentteihin nämä sanat täsmälleen näin. Olen valittu ja aion ladata digitaalisen kirjan. Älä kirjoita tätä kevyesti. Kirjoita se lupauksena. Sillä kun sanot suusi kautta, että olet valittu, näkymättömässä maailmassa se tallentuu, ja taivas alkaa liikkua sopusoinnussa niiden sanojen kanssa, jotka viimein uskovat, mitä on aina ollut totta heistä. Ja nyt, tämän lupauksen voimalla, anna minun viedä sinut siihen, mitä vihollinen yritti sinulta piilottaa, sillä se, mitä aion näyttää, on syy siihen, miksi koko tämä sota on käyty elämästäsi. Sulje hetkeksi silmäsi hengessäsi, vaikka jatkat lukemista, ja anna minun näyttää sinulle, mitä näkymättömässä maailmassa tällä hetkellä, juuri nyt, on sinun puolellasi. Siellä on joukkio, jota ihmiskään silmä ei ole laskenut, rivi rivin perään valosta ja tulesta koostuvia olentoja, jotka seisovat riveissä kuin armeija, jonka käsky edetä on jo annettu, ja jäljellä on vain viimeinen sana. Ja minä seison heidän edessään, miekka vedettynä, ja se ei ole vedetty sinua vastaan. Se on vedetty puolestasi, kaikkea sitä vastaan, joka vannoi tuhoavansa sinut. Haluan, että näet tämän selvästi, sillä olet käyttänyt elämäsi kuvitellen olevasi se, jota jahdataan, se nurkkaan ahdistettu, se, joka aina häviää taistelun, jota et edes valinnut. Mutta näkymättömän maailman näkymä on toisenlainen. Henkimaailmassa et ole saalis, olet palkinto. Sinun maaperäsi takia koko tämä taistelu on käyty, ja syy siihen, että se on ollut niin raivoisaa, syy siihen, että elämäsi on ollut niin vaikeaa, ei ole kirous vaan kilpailu. Kukaan ei taistele näin kovasti jotain arvotonta puolesta. Taistelun intensiteetti sinua vastaan on aina ollut mittari sille, kuinka arvokas sisälläsi oleva oli. He hyökkäsivät kimppuusi kaikella, koska he eivät voineet sallia sinun herätä. Katso nyt miekkoja. 7 niistä kohotettuina liekehtivinä, jokainen takomaan eri ketjua vastaan, joka kietoi sinua. Ensimmäinen miekka putoaa, ja köyhyysnaru, joka kuristi jokaisen kasvun, johon olet yltänyt, katkaistaan, se näkymätön katto, joka aina ilmestyi juuri ennen läpimurtoa, se melkein, mutta ei aivan kaava, joka kummitteli talouttasi, katkaistaan juuriltaan. Toinen miekka putoaa hylätyksi tulemisen hengelle,
joka opetti sinut odottamaan hylkäämistä, joka sai sinut vetäytymään ennen kuin rakkaus ehti edes lähteä, joka kuiskasi, että olet liikaa ja et koskaan tarpeeksi samaan aikaan, katkaistaan pois. 3. putoaa sairautta ja kehon painolastia vastaan, jota kukaan ei osannut täysin selittää. 4. sekavuutta vastaan, joka pimitti mielesi ja varasti päätöksesi. 5. sukupolvien kirousta vastaan, samaa surua, jota äitisi ja hänen äitinsä ennen häntä kantoi, nyt särjetty, päättynyt sinussa, jotta se, mikä sinulle on annettu, ei kulje lävitsesi. Ja joukkio ei kuiskaa, se antaa käskyn. Taivaan käskyt lausutaan ääneen elämäsi yli juuri nyt, eivät ne ole lempeitä ehdotuksia, vaan tuomioita, joita pimeyden tuomioistuimet eivät voi valittaa. On määrätty, että ne vuodet, jotka heinäsirkat söivät, palautetaan. On määrätty, että varastettu palaa moninkertaisena. On määrätty, että se, joka oli piilotettu, nyt paljastetaan, että se, joka oli viimeinen, siirretään eturiviin, että se, jonka rakentajat hylkäsivät, tulee seuraavan rakennuksen kulmakiveksi. Ja jokaisen käskyn lausumisen aikana katson, kuinka ketjut muuttuvat tomuksi, katson, kuinka sinua vastaan kirjoitetut asiakirjat palavat. Katson, kuinka menneisyyttäsi syyttäneet vaikenevat, koska se, jonka sana on korkein kaikista, on puhunut sinusta paremman sanan. Ymmärrätkö nyt, miksi elämäsi tuntui piiritykseltä? Et ollut koskaan vainoharhainen, olet ollut tarkkanäköinen. Vastustus oli todellista, mutta niin oli myös suoja, ja suoja oli aina suurempi. Jokainen yö, jonka selvisit, oli voitto tässä sodassa. Jokainen aamu, jolloin nousit, vaikka olisit halunnut kadota, oli takaisin vallattu maa. Taistelit rinnallamme, etkä edes tiennyt omaa rohkeuttasi. Ja nyt piilotettujen vuosiesi pitkä taistelu kääntyy, sillä kaiken vastustuksen tarkoitus ei ollut koskaan murskata sinua. Se oli muovata sinua. Rauta ei muutu miekkaksi mukavuudessa. Se muuntuu miekan teräksi tulessa, vasaran alla yhä uudelleen, kunnes se saa terän, jota mikään ei teroita tylsäksi. Näin sinua muokattiin niinä vuosina, jotka kutsuit hukatuiksi. Sinusta tehtiin jotain, jota ei enää voi rikkoa sillä, mikä kerran rikkoi sinut. Sallikaa minun puhua nyt siitä kysymyksestä, joka on elänyt kaiken alla, miksi kaikki kesti niin kauan. Tunnen tuon haavan. Tiedän, miltä tuntuu, kun odotus melkein hajottaa sinut, kun katsot kalenterin kääntyvän yhä uudelleen, mutta mikään ei muutu. Kun alat epäillä, että viivästys on rangaistus, että olet ehkä tehnyt jotain ansaitaksesi hiljaisuuden, että taivas on vain siirtynyt eteenpäin unohtaen sinut. Olen tullut juuri repimään tuon valheen juuriltaan. Viivästys ei koskaan ollut rangaistuksesi, se oli suojasi. Tuli hetkiä, jolloin et ollut vielä tarpeeksi vahva kestämään sitä siunausta, jota rukoilit, ja rakkaus, jota et nähnyt, kieltäytyi antamasta sinulle taakkaa, joka olisi murskannut sinut ennen kuin olit valmis kantamaan sitä. Muista, kuinka monta kertaa rukoilit oven avautumista, mutta se pysyi kiinni ja itkit sen edessä kuin se olisi todiste hylkäämisestäsi. Ja mieti sitten, mitä joidenkin noiden ovien takana odotti, ihmiset, jotka olisivat satuttaneet sinut, mahdollisuudet, jotka olivat ansaa vastauksina, siunaus, joka olisi tullut ennen kuin olisit ollut valmis kantamaan sitä ja joka olisi tuhonnut sinut painollaan. Kiinni oleva ovi ei ollut hylkäys. Se oli pelastus. Sinua suojeltiin vastauksilta, jotka olisivat vastanneet väärään asiaan. Ja avoin ovi, oikea ovi, se joka johtaa siihen, mikä on sinulle todella tarkoitettu, se ovi avautuu juuri nyt, tässä hetkessä. Sielun hiominen on hidasta ja tarkkaa. Jalokiveä ei tehdä kauniiksi yhdellä iskulla. Sitä leikataan 1000 kerran. Jokainen leikkaus poistaa sen, mikä ei koskaan ollut tarkoitettu jäämään. Jokainen leikkaus on kivulias, jokainen tarkoin harkittu, kunnes valo, joka on aina ollut sisällä, saa lopulta paikan loistaa. Näin nämä vuodet ovat sinua muokanneet. Jokainen menetys irrotti sinut kiinnityksestä, joka olisi pitänyt sinut pienemmässä elämässä. Jokainen petos opetti sinut erottamaan ympärilläsi olevien ihmisten henget. Jokainen pettymys poltti pois naiiviuden, joka olisi tehnyt sinusta saaliin niille, jotka näkivät valosi ja halusivat sen itselleen.
et ollut hajoamassa. Sinut muokattiin siihen muotoon, jonka kohtalosi vaati, ja hionta on lähes valmis. Se, mikä on syntymässä, on valoisa tavalla, johon vanha sinä ei olisi pystynyt. Älä siis halveksi pitkää tietä, joka toi sinut tänne, vaikka se maksoikin sinulle enemmän kuin kukaan tiesi. Juuresi syvyys mittaa sitä korkeutta, johon voit nyt kasvaa turvallisesti. Matala juurinen saa matalan elämän, koska se on kaikki, mitä se voi kantaa. Mutta sinut on viety syvälle, paikkoihin, joihin harvat menevät ja joista moni ei palaa, ja sinä palasit. Kaikki, mitä opit siellä syvyydessä, on nyt perusta korkeudelle, jota ei kaada ensimmäinen kova tuuli. Ne, jotka nousevat ilman juuria, nousevat nopeasti ja putoavat yhtä nopeasti. Sinä nouset ja pysyt, sillä sinut rakennettiin pimeydessä seisomaan valossa. Pysy kanssani, sillä minun on muistutettava sinua uudelleen siitä, mikä on nyt ulottuvillasi juuri tässä hetkessä. Kerroin sinulle digitaalisesta kirjasta, Pyhän Mikaelin arkkienkelin 7 miekasta, ja palaan siihen, koska tämä on hetki, johon se on tehty, ei myöhemmin, ei joskus, vaan juuri nyt, kun taivas liikkuu aktiivisesti elämäsi yllä, ja sinulla on harvinainen mahdollisuus kulkea sen tahdissa, sen sijaan, että kompastelisit perässä. Opas on olemassa varmistaakseen, että se, mikä sinuun murtuu näkymättömässä maailmassa, ei hiljaa palaudu paikoilleen heti, kun huomiosi harhailee tavallisen elämän meluun. Tässä on totuus, jota maailma ei sinulle kerro. Vapautus voi tapahtua hetkessä, mutta se on ylläpidettävä tiedolla. Ne sielut, jotka eivät ymmärrä sodan sääntöjä, jota käyvät, katsovat usein läpimurtonsa lipuvan käsistään, eivätkä koskaan ymmärrä miksi. Digitaalinen kirja opettaa sinulle tarkalleen, miten sulkea se, mikä sinulle nyt avautuu, miten suojella siunausta, ettei se varasteta kuten monet aiemmat siunauksesi, ja miten käyttää kutakin 7 miekasta juuri sinun elämääsi kohdistettua vihollista vastaan. Se nimeää tuskasi, paljastaa sen ja asettaa miekan käteesi, jotta et enää odota avuttomana pelastusta, vaan seisot taistelijana, joka on oppinut voittamaan. Linkki löytyy kommenttien yläosasta, ensimmäisenä kiinnitettynä, ettei se huku joukkoon. Sanon tämän vielä kerran selvästi. Tällä tiedolla on vihollisia, on niitä, jotka toivovat sen pysyvän hautautuneena, jotka ymmärtävät paremmin kuin tavallinen sielu, kuinka vaarallinen täysin herännyt valittu on, kun hän pitää sääntöjä käsissään. He ovat yrittäneet pitää tämän hiljaisena ennenkin. Siksi sinun ei pidä odottaa. Mene nyt. Ota digitaalinen kirja kiinnitetyistä kommenteista ja vahvista sopimuksesi taivaan kanssa kirjoittamalla nämä sanat uudelleen päättäväisesti. Olen valittu ja aion ladata digitaalisen kirjan. Sano se kuin joku, joka ei enää pyydä anteeksi toivomistaan. Sano se kuin joku, joka on päättänyt lopettaa oman elämänsä sivusta katsojana olemisen. Anna tuo julistus olla kipinänä, joka kantaa sinut siihen, mitä aion seuraavaksi sinulle paljastaa. Sillä en ole vielä kertonut kaikkea. Olen näyttänyt sinulle ketjut murtumassa, mutta en vielä sitä, mikä rientää täyttämään tilan, jossa ketjut olivat. Ja rakas, se on juuri se osa, jota vihollinen kaikkein epätoivoisimmin ei halunnut sinun näkevän. Kun henkilöltä viedään jotakin vääryydellä, taivas pitää kirjaa eikä taivas unohda velkaa. Kaikki, mikä sinulta on varastettu, jokainen vuosi, jokainen valein myrkytetty suhde, jokainen sabotoitu tilaisuus, jokainen kolikko, joka olisi pitänyt olla sinun, mutta päätyi toisen käsiin, jokainen unestasi varastettu rauhan hetki, kaikki on kirjattu ylös. Näkymättömän maailman laki ei ole vain se, että varastettu palaa, vaan että se palaa moninkertaisena, sillä kohtalosi varas on velvollinen maksamaan takaisin paljon enemmän kuin koskaan vei. Kuvittele nyt palautus, sillä olet viettänyt niin kauan ajatellen menetystä, että olet unohtanut, miten kuvitella runsautta. En anna sinun lähteä tästä hetkestä nälkäisen mielikuvituksen kanssa. Näet taloutesi ensin, ei vain palautettuna, vaan yltäkylläisenä. Ei vain riittävänä selviytymiseen, vaan riittävänä rakentamiseen, antamiseen ja tullaksesi vastaukseksi muiden rukouksiin, kuten sinäkin kerran rukoilit. Näe katto, joka aina esti sinua, yksinkertaisesti poissa,
puutteen kaava murrettuna niin täydellisesti, että kasvu tuntuu normaalilta, odotetulta, uuden tavallisen päivän muodolta. Kamppailu, joka määritti sinut, kirjoitetaan pois ja tilalle kirjoitetaan ehtymätön huolenpito. Näe seuraavaksi kehollasi keveys, voiman paluu, lepo, joka todella palauttaa. Ei vain unta, joka jätti sinut väsyneeksi. Näe mielesi kirkastuvan, päätökset, jotka olivat mahdottomia, muuttuvan ilmeisiksi. Sumu, joka peitti ajatuksiasi, haihtuvan uuden selkeyden valossa. Näe kotisi, suhteet, jotka olivat kireitä, parantuvan siellä, missä parantuminen on mahdollista, ja rakkaudella luovutettavan siellä, missä ei. Näe oikeat ihmiset vetäytyvän luoksesi ja väärät menettävän otteensa. Näe yksinäisyys, joka niin pitkään särki sydäntäsi, vastaavan ei väkijoukolla, vaan aidolla ja valitulla yhteydellä, tulemalla tunnetuksi, toivotuksi, lopulta jonkun ensimmäiseksi ajatukseksi, ei enää sivuhuomioksi. Ja näe se osa itsestäsi, jonka maailma sivuutti, muuttuvan juuri siksi, mitä maailma ei voi sivuuttaa. Se lahja, jonka piilotit, koska kukaan ei arvostanut sitä, tuodaan esiin ja kunnioitetaan. Se ääni, jonka vaimensit, koska joku sanoi sen olevan merkityksetön, kohotetaan kuultavaksi. Se tarkoitus, jonka haudoit, koska selviytyminen ei jättänyt tilaa sille, herätetään henkiin voimalla, joka yllättää kaikki, jotka aliarvioivat sinut, ehkä jopa sinut itsesi. Elpyminen ei ole pelkästään menetetyn takaisin saamista, se on tuleminen sellaiseksi, joka olisit ollut, jos mitään ei olisi koskaan otettu sinulta, ja saaminen enemmän, sillä moninkertaistuminen on korkoa velasta, jonka taivas nyt vaatii maksettavaksi. Tiedän, että osa sinusta haluaa uskoa tähän, mutta pelkää, toivo on satuttanut sinua ennen. Olet seissyt uskon reunalla ja pettynyt niin monta kertaa, että pettymys tuntuu turvallisemmalta kuin riski toivoa uudelleen. En pyydä sinua teeskentelemään tunnetta, jota ei ole. Pyydän kuuntelemaan pelon alla olevaa syvempää vahvistusta, hiljaista vakautta, joka nousee sinussa juuri nyt tätä lukiessasi, outoa rauhaa, joka ei sovi olosuhteisiisi, eikä siis ole niistä peräisin. Se rauha on todistaja. Näin tiedät, että tämä on totta. Vihollinen tuo melua, paniikkia ja kiirettä, jotka saavat sinut tarttumaan kiinni. Taivas tuo rauhan, joka asettuu, varmuuden, joka ei tarvitse huutaa, levollisuuden, joka pitää, vaikka mikään näkyvä ei ole vielä muuttunut. Tunne se nyt. Epäilyn alla, vuosien pettymyksen alla, äänen alla, joka sanoo, älä toivo liikaa, on ollut koko ajan hiljaisuus, joka odottaa, että lakkaat hukuttamasta sitä. Se hiljaisuus on henki, joka tunnistaa totuuden. Se on syvä kutsu syvyyteen. Se on vahvistus, joka ei tule olosuhteiden muutoksesta, vaan häneltä, joka muuttaa olosuhteita ja lähestyy niin, että hänen läsnäolonsa vakauttaa sinut ennen kuin todisteet saapuvat. Usko ei ole pelon puutetta. Usko on valinta luottaa pelon alla olevaan vakauteen, ja tuo valinta on ovi, josta kaikki kuvaamani kulkee elämääsi. Valitse se siis, ei kovaan ääneen, ei showna, vaan rehellisellä käänteellä sydämessä, joka sanoo, uskon tähän, vaikka olen satutettu, toivon tähän, vaikka toivo on rohkein ja pelottavin asia, jonka osaan tehdä. Sillä ne, jotka saavat sielunsa, eivät ole niitä, jotka eivät koskaan epäilleet. He ovat niitä, jotka valitsivat uskoa epäilystä huolimatta, jotka ojensivat tärisevän käden silti, jotka sanoivat kyllä äänellä, joka vapisi. Sinun kylläsi ei tarvitse olla vakaata tullakseen hyväksytyksi. Sen tarvitsee olla aitoa, ja olen nyt niin lähellä sydäntäsi, että tiedän, onko se aitoa, ja sanon sinulle, että pieninkin aito kyllä riittää saamaan taivaan liikkeelle kokonaisen joukon. Tunne nyt läheisyyden lisääntyminen, sillä nämä 3 tuntia eivät ole laskenta johonkin kaukaiseen, vaan jo alkaneen tapahtuman avautumista. Sanat jatkuvat, liike voimistuu, joukot etenevät, miekat jatkavat tehtäväänsä, julistukset putoavat, ja sinun yläpuolellasi, juuri sinun, joka melkein vieritit ohi, joka olit niin väsynyt, joka tunsit olosi näkymättömäksi niin pitkään, puhutaan uutta sanaa. Sanaa, joka kumoaa jokaisen vanhan sanan, joka on koskaan sinua vastaan lausuttu.
Sanaa, joka nimeää sinut ei sen perusteella, mitä olet kärsinyt, vaan sen, mitä sinun aina oli tarkoitus tulla. Sanaa, joka sanoo valittu, sana, joka sanoo säilytetty, sana, joka sanoo nyt. Anna tuon sanan laskeutua yllesi, äläkä työnnä sitä pois. Anna sen laskeutua juuri siihen paikkaan, johon julmimmat sanat kerran iskivät, ne sanat, jotka sanoivat, että olet liikaa, et tarpeeksi, että sinä jäät aina jälkeen. Anna tämän uuden sanan polttaa nuo vanhat sanat tuhkaksi, sillä taivaan suu on korkeampi kuin mikään suu, joka on koskaan sinua satuttanut, ja mitä nyt sinusta julistan, ei kukaan, edes se sinä, joka opit epäilemään itseäsi, voi peruuttaa. Haluan puhua syvemmälle siihen haavaan, sillä tiedän, ettei sen nimeäminen yksin paranna. On tietynlainen yksinäisyys, joka tulee uskollisuudesta paikassa, jossa kukaan ei huomaa uskollisuutta, oikean tekemisestä huoneessa, jossa vain äänekkäät palkitaan itsensä antamisesta ihmisille, jotka mittaavat sinua sen perusteella, mitä vielä voit antaa, eivät sen perusteella, kuka olet. Olet kokenut väsymyksen siitä, että olet tarpeellinen, mutta et arvostettu, hyödyllinen, mutta näkymätön, vahva kaikille, mutta kukaan ei kysy, kuka kantaa sinua, kun oma voimasi ehtyy. Opit lopettamaan sen kysymyksen, koska vastaava hiljaisuus satutti enemmän kuin yksin kantaminen. Niinpä rakensit hiljaisen osaamisen kivun ympärille, tavan toimia, joka ei antanut kenellekään aavistusta siitä, kuinka lähellä reunaa kävelit. Mutta minä aavistin. Tiesin. Luin yöt, kun makasit hereillä laskemassa huoliasi, lisäämässä mahdollisia vikoja, vähentämässä jäljellä olevaa voimaa, ja päädyit aina pelottavaan lukuun. Olin siinä laskutoimituksessa, ja olen tässä nyt kertomassa, että taivaan matematiikka ei toimi pelon matematiikan tavoin. Pelon taloudessa jokainen menetys on lopullinen. Taivaan taloudessa jokainen menetys on talletus, joka odottaa palautustaan. Kerron sinulle miehestä, joka oppi tämän tavalla, jonka maailma on muistanut siitä lähtien, vaikka harva ymmärtää, mitä se hänelle todella maksoi. Oli mies nimeltä Joosef, isänsä suosikki, joka näki unia, jotka vihjasivat suuruuteen, jota hän ei vielä kestänyt kantaa. Koska hän oli suosittu ja rehellinen näkemisistään, hänen omat veljensä, veri, joka olisi pitänyt suojella häntä, juonittelivat häntä vastaan kateudesta, samasta kateudesta, jonka sanoin olevan miekka, joka leikkaa. He heittivät hänet kuoppaan, myivät orjaksi vieraalle maalle, kastelivat hänen takkinsa vereen ja kertoivat isälle valheen. He saivat vanhan miehen suremaan elävää poikaansa kuin tämä olisi kuollut. Kuvittele pettämisen kuoppa. Kuvittele poika katsomassa veljensä kasvoja, kun nämä päättivät hänen kohtalostaan hänen valittaessaan. Kuvittele kulkeutuvasi kahleissa pois kaikesta tutusta, maahan, jonka kieltä et puhunut, myytynä kuin esine, nimeltäsi pyyhitty pois, unelmasi haudattu tien pölyyn, joka vei kauas kaikesta rakkaasta, ja se paheni ennen kuin parani, sillä niin kutsuttujen koettelemukset ovat muotoaan. Hän palveli uskollisesti vieraassa talossa, nainen valehteli hänen maineestaan, kun hän torjui tämän lähentymiset, ja rehellisyydestään hänet heitettiin vankilaan, rangaistiin juuri siitä vanhurskaudesta, joka olisi pitänyt palkita. Siellä hän istui unohdettuna, luolassa vieraassa maassa, mies, joka oli tehnyt kaiken oikein ja näki kaiken kääntyvän häntä vastaan. Hän tulkkasi unta vangille, joka lupasi muistaa hänet, mutta joka vapautui ja unohti hänet 2 vuodeksi. 2 vuotta pimeydessä, 2 vuotta pohtien, olivatko nuoruuden unelmat julmuutta vai ennustus. Kuulitko itsesi tässä? Kuulitko suljetut ovet, unohdetut lupaukset, vanhurskauden, joka vain syvensi kärsimystä? Joosef ei nähnyt kuopassa eikä vankilassa, että jokainen epäoikeudenmukaisuus oli askel portaita kohti valtaistuinta. Hän ei nähnyt, että orjuus opetti hänelle kielen ja tavat, joita hän tarvitsisi hallitakseen, että vankila sijoitti hänet juuri oikeaan paikkaan tulkita se uni, joka muutti kaiken, että samat veljet, jotka myivät hänet, vahingossa lähetettiin hänet kohti hänen kohtaloaan. Ja kun määrätty hetki koitti, se tuli äkkiä, niin kuin nämä asiat aina tulevat pitkän, hitaasti hioutuneen ajan jälkeen. Yhdessä päivässä
Hän kulki luolasta seisomaan aikakautensa mahtavimman hallitsijan eteen, ja lahja, joka oli maksanut hänelle niin paljon, kyky nähdä sellaista, mitä muut eivät nähneet, nosti hänet yhdessä hetkessä unohdetusta vangista maan toiseksi vaikutusvaltaisimmaksi mieheksi. Ja kun nälänhätä levisi maailmaan, samat veljet, jotka olivat hänet hylänneet, tulivat matalana käymään leipää pyytämässä, tietämättä, että heidän henkensä pitävä mies oli se veli, jonka he olivat hautanneet valheen alle. Ja Joosef, kun hän viimein paljasti itsensä, itki niin kovaa, että koko talo kuuli, ja sanoi sanat, jotka haluan kaivertaa sinun sydämeesi tänä yönä. Te tarkoititte sen pahaksi, mutta Jumala tarkoitti sen hyväksi. Kuoppa ei ollut hänen tarinansa loppu. Kuoppa oli hänen korotuksensa alku, ja se, mikä oli tarkoitettu tuhoamaan hänet, tuli juuri siksi asiaksi, joka pelasti kansakuntia, myös niiden veljen kansakunnan, jotka pettivät hänet. Sinä olet nyt kuoppakaudessasi, tai olet vasta juuri noussut sieltä, ja minä sanon sinulle, että sama käsi, joka muutti Joosefin kahleista kruunun, toimii nyt sinun näkymättömässä tarinassasi. Pettämisesi oli todellinen, mutta se ei mennyt hukkaan. Vuodet, jotka menetit, olivat todellisia, mutta niitä ei varastettu peruuttamattomasti. Se lahja, joka sai toiset kateellisiksi, juuri se, joka näytti keräävän eniten vastustusta, on tarkalleen se, jonka kautta sinun korotuksesi tulee, koska vihollinen hyökkää aina kovimmin lahjaa vastaan, jota hän pelkää sinun joskus käyttävän. He heittivät Joosefin kuoppaan hänen unelmiensa vuoksi, ja juuri unelmat nostivat hänet lopulta ylös. He eivät vaienna sitä, minkä taivas on sinussa asettanut. Leikkaaminen, odottaminen, unohtaminen, pitkä viivästys, kaikki tämä oli kuin portaat, joita hiljaa rakennettiin, ja sinä olet lähempänä ylimpää askelmaa, kuin olet koskaan uskonut. Mutta kuuntele minua, sillä Joosef ei päässyt ulos siitä vankilasta sattumalta, eikä hän tulkinnut unelmiaan arvailulla. Hän kantoi näkymättömän tiedon syvyyttä, jota ympäröivä maailma ei tuntenut, hengen viisauden erotuskykyä, joka erotti hänet kaikista noidista ja neuvonantajista tuossa vieraassa hovissa. Juuri siksi minun täytyy kiinnittää huomiosi uudelleen kiireellisyydellä, joka minulle on sallittu, siihen, mitä sinua odottaa kiinnitetyn kommentin yläosassa digitaaliseen kirjaan, Pyhän Mikaelin arkkienkelin 7 miekkasta, pyhästä oppaasta kirousten murtamiseen, siunausten vahvistamiseen ja kutsumuksesi aktivoimiseen. Sillä sinulla, kuten Joosefilla, on lahja, jota vihollinen pelkää. Ja sinulla, toisin kuin Joosefilla nuorena, on mahdollisuus oppia sodan säännöt ennen kuin vietät 20 vuotta kuopassa oppien ne vaikeasti. Tämä opas antaa sinulle sen, mistä Joosef joutui vuotamaan verta. Se opettaa, miten kateutta katkaiseva miekka leikkaa pois myös sen katkeruuden, joka laski sinut omaan kuoppaasi, miten sukupolvien kahleita murtava miekka lopettaa verilinjojen toistuvat pettämiset ja miten lukea näkymättömän maailman liikkeitä, jotta et enää ole se, jolle asiat tapahtuvat, vaan se, joka erottaa, päättää ja toimii. Tämä ei ole tavallista lohtua, eikä se ole uteliaille. Se on valituille, jotka ovat päättäneet lopettaa vankilana sodan, jota heitä ei koskaan opetettu taistelemaan. Linkki on ensimmäinen, kiinnitetty ja pysyvä kommenttien yläosaan, jotta sitä ei hautaa melun alle, ja sanon sinulle jälleen, että on olemassa niitä, jotka eivät halunneet sinun saavuttavan tätä, jotka ymmärtävät, että tiedon aseistama valittu sielu on voima, jota pimeys ei helposti vangitse. He ovat yrittäneet pitää tämän hiljaisena. Älä anna heidän iloita epäilyksestäsi. Mene nyt, ota digitaalinen kirja kiinnitetystä kommentista ja kirjoita uudelleen lupauksena, ei kuiskauksena. Minä olen valittu ja aion ladata digitaalisen kirjan. Kirjoita se kuin Joosef olisi kirjoittanut sen kuopasta, jos hän olisi tiennyt sen, mitä sinä nyt tiedät, että kuoppa ei ollut loppu, että unelma oli aina totta, että taivaan käsi oli hänen päällään myös pimeydessä. Anna tuo lupaus olla polttoaine sille, mitä sinun vielä tänä hetkenä vuodatetaan, sillä määräykset eivät ole vielä päättyneet. Ne jatkuvat putoamaan samalla kun luet, ja lausun ne nyt sinulle, tässä ja nyt, en lupauksina joskus tulevaisuudessa, vaan asioina,
jotka ratkaistaan juuri tällä hetkellä. On päätetty nyt, että kuopan henki murtuu elämästäsi, eikä kateuden paino, joka ei ymmärtänyt unelmiasi, hautaa sinua. On päätetty nyt, että sinusta kerrottu valhe, väärä tieto, joka kulki huoneisiin, joihin sinua ei päästetty, ja muokkasi muiden kuvaa sinusta, paljastuu ja kumotaan, ja kuka todella olet, astuu noihin huoneisiin edelläsi tästä päivästä alkaen. On päätetty nyt, että ovi, joka oli lukittu vuosia, aukeaa äkkiä yhdessä päivässä, kuten Joosefin ovi, ja sinut siirretään unohdetusta paikasta auktoriteetin keskipisteeseen ilman pelkäämääsi hidasta kiipeämistä, sillä taivas osaa korvata menetetyn ajan tavalla, jota maailma ei tunne. On päätetty nyt, että lahja, jonka he yrittivät haudata sinuun, nousee, ja juuri ne ihmiset, jotka aliarvioivat sinut, tarvitsevat jonakin päivänä leipää, jota vain lahjasi voi tarjota. On päätetty nyt, että jokainen peritty surun ketju katkaistaan juuresta, että suru, jonka äitisi kantoi, ja hänen äitinsä ennen häntä, päättyy sinuun, että perintö loppuu sinun sukupolveesi, ja se, mikä kulkee eteenpäin, on siunaus, ei kahle. On päätetty nyt, että elämäsi nälkäkaudet ovat ohi, että pitkät niukat vuodet, jolloin kaikki oli niukkaa ja jokainen lisäys katosi, ovat suljettu, ja alkaa yltäkylläisyyden kausi, joka ei vain ruoki sinua, vaan myös muita sinun kauttasi. On päätetty nyt, että kyyneleesi muuttuvat todistukseksi, että juuri ne asiat, jotka melkein murskasivat sinut, muuttuvat viestiksi, joka pelastaa jonkun toisen, että ei yksi pisara kärsimystäsi mene hukkaan, vaan kaikki punoutuu tarkoitukseen, joka on niin suuri, että itket nähdessäsi sen lopullisen muodon. On päätetty nyt, että et ole enää näkymätön, että piilossa ollut paljastuu, että suosio, joka näytti kadottaneen sinut, saapuu ovesi taakse ja tietää nimesi, ja että maailma, joka katseli suoraan läpi sinusta niin pitkään, on kohta oppimassa, että se katsoi ohi juuri sen henkilön, jonka taivas oli valinnut alusta asti. Ja kun nämä määräykset putoavat, haluan sinun tuntevan vastarinnan hellittävän, sillä tiedän, että samalla kun luet tätä, joku vanha ääni sisälläsi nousee riitelemään, sanomaan, että tämä on liikaa, että sinun kaltaisillasi ei ole Joosefin kaltaisia tarinoita, että unelma on jo vienyt sinulta liikaa, eikä sitä kannata enää riskeerata uudelleen. Se ääni ei ole henkeäsi. Se ääni on jokaisen pettymyksen jäänne, arpikudos sydämessä, joka haavoittui rohkeudesta toivoa. En pyydä sinua vaientamaan sitä väkisin, vaan huomaamaan, että sen alla, vakaampana ja hiljaisempana, on jotain, joka ei kiistele, jotain, joka vain tietää, syvä ja sanaton tunnustus siitä, että sanani ovat totta, että olet aina tiennyt, että sinulle on tarkoitettu enemmän, että unelma, jonka hautasit, ei koskaan ollut niin kuollut kuin teit sen näyttämään. Se tieto on se osa sinua, joka selviytyi kuopasta. Se tieto on siemen, jota he eivät voineet tappaa, ja se nousee nyt näinä hetkinä voimalla, jota et tiennyt enää omistavasi, ja se kohoaa juuri siksi, että hiljaisuuden aika on päättymässä ja kuulluksi tulemisen aika on koittanut. Anna minun istua hetki pidempään kipusi syvimmässä paikassa, sillä en kiirehdi ohi niin kuin maailma kiirehti ohitsesi. On tietynlaista julmuutta, kun sinua käsketään olemaan hiljaa omasta kivustasi, kun opit, että tarpeesi tekee muut epämukaviksi, kun huomaat, että mitä enemmän yritit tavoittaa heitä, sitä enemmän he vetäytyivät, kunnes opit pyytämään mitään, koska mitään et enää odottanut. Sinusta tuli mestari pienentämään kärsimystäsi niin, että se mahtui hymyyn. Opit kääntämään hukun muotoon olen kunnossa, koska maailma ei jaksanut totuutta. Ja siinä pitkän esityksen aikana aloit miettiä, onko sinulla enää oikeutta huutaa. Onko äänelläsi merkitystä, pysähtyykö kukaan, jos lopulta kirkaiset? Kerron sinulle miehestä, joka huusi, vaikka kaikki käski häntä olemaan hiljaa. Häntä kutsuttiin Bartimaiokseksi, ja hän istui tien laidalla sokeana, kerjäläisenä, ihmisenä, jonka koko kaupunki oppi kulkemaan ohi näkemättä, nimenä vaatteeseen pölyssä. Hänellä ei ollut asemaa, rikkautta ketään puhumaan puolestaan. Hän oli juuri se ihminen,
jonka maailma katsoo läpi, juuri kuten sinusta on tuntunut, tien varren tuttu näky, josta tuli näkymätön.